testissä Cafe Bar kahvi. Tosta kuppi tonne. Aseta kuppiin, valitsee, paina start. 1 kahvi, 1 sokeri. Start. Siinä on taikajuomaa tääkin. Teidän kahvinne valmistuu tällä hetkellä. No niin, nyt sieltä tulee sokerivettä, joka liukenee kahviin erittäin hyvin, siksi se maistuu niin hyvältä. Sitten se lorittelee kahvia sinne. Ja, sitten teidän kahvi valmistuu kuitenkin vielä. Teidän kahvi on nyt valmis. Sitten siinä chippo. Sitten otetaan kahvia. Lisätään täältä maitoa, koska maitojauhe on tuolta koneesta. Niin pitää omat maidot. Punaista maitoa totta kai, että se on niinku parasta. Sitten vaan maistetaan. 5/5. Minkä takia 5/5 arvosan? Koska tässä ei maistu salamiin. Kuvaa nyt vielä tää.